yksilöllisen hyvinvoinnin maksimointi. Näes, kun jokaisella menee hyvin, niin kaikilla menee hyvin. Se on nimittäin niin, että kun päättäjillä on iloisempi ilme, niin kansa kokee, että asiatkin menee paremmin. Meillä on tämä appiukon kanssa työnjako. Tämähän on siis kulutusyhteiskunta. No hän tuottaa, minä kulutan. Tällä tavalla säilyy kulutusyhteiskunnassa tasapaino. Kaikki laithan eivät koske ministereitä. No niin, politiikassa aina tehdään höylä. Sanotaan, että pyytäkää mut siihen ja siihen virkaan, niin minä yllätyn kauheasti ja suostun sitten. Satun olemaan kutsuvieras ja kutsuvieras saapuu aina paikalle sillä niinku pikkusen myöhässä. Se herättää niinku tavallaan sillä huomiota enempi. Tosin tämmönen tavallinen rahvas kyllä ja nälissään kiihkeänä ryntäilee paikalle hyvinkin aikaisessa vaiheessa, mutta ei koskaan kutsuvieras. Ei. Se ministeriön moraali on niin kaukana meikäläisen etikasta, että sinne en mene absoluutti. Minä olen nimittäin hyvin hurmaava seuramies ja viihtyy justiin tämmöisissä johtavissa elimissä oikein mielelläni. Tällainen niinku elämä yhteiskunnan huipulla, niin se asettaa ihan uudet vaatimukset. Ensimmäiseksi mun täytyy avata frakki, ja sitten mun täytyy avata pankissa tämmönen pimeä edustustili. Katsokaapa asiaan sillä tapaa, että minun nimi on Uno David Goliat. Ja se pitäisi vaihtaa niin, että se olisi Uno Kaavit Goliat. Kun minä niin kauheasti tykkään noista alkukirjaimista, UKK. Enemmistö on demokratiassa aina oikeassa. Ai jaha, että minutko ihan silleen vaan niinku huvikseen ruunattiin residentiksi. Ja jos ei meikäläinen ollut residentti, niin minkähän takia meikäläinen sitten tepasteli punaisilla matoilla ja soittokunta paneskeli parasta? Kysy vaan. Kun sanotaan, että tämä politiikka on härskiä peliä, niin tähän Hartikaiseen verrattuna politiikassa on kyse lähinnä semmosesta kello 5T-tilaisuudesta. Kun minusta nyt kerta kun tulee kuninkaan, niin onhan se nyt yhteiskunnalle huomattavasti etullisempaa, että hommat on niin valmis kuninkaatar, kun että ruvettaisiin sinusta hitasoppisesta ihmisestä kouluttavaa semmoista. Kun politiikasta on kysymys, niin mikään ei ole älytöntä. No ensinnäkään kysymykseen, paljonko on 8 ynnä 7, ei voi antaa tarkkaa vastausta. Kas toisille se on paljon ja toisille hyvinkin vähän, riippuu ihan vuosituloista. Sitä paitsi inflaatio nakertaa summaa kaiken aikaa. Elikkä jos 8 ynnä 7 on tänään 10, niin huomenna se voi olla jo vaan 8. Johtaja Turhavuoron iskulause on puhtain asein, puhtaan asian puolesta. Hyvästi! Voi joku. Kyllä upseerielämä on sit yksinäistä. Kattokaapas, poliittiseen toimintaan tarkoitettu huone, sen täytyy henkiä ikään kuin semmoista luottamusta ja menestystä. Ei siinä saa satunnaiselle huoneeseen piipahtajalle ensimmäiseksi tulla mieleen joku käytettyjen autojen kauppa tai semmoinen. Hyvän ehtokkaan pitää erottua muista. Ja helpoiten se käy niin, että sano sinä kyllä, kun toiset sanoo ei, ja ei taas sitten, kun toiset sanoo kyllä. Otetaan vielä yksi. Ja ole sinä hauska, kun noi muut on niin tärkeitä. Hyvyä vielä. Toisaalta ministerismiehen täytyykin näyttää jonkin verran varakkaalta ja hyvinvoimalta, niin saattaa äänestää uskomaan, että se kykenee tekemään niistä samanlaisia. Vaan tosi varakkaalla äänestäjillä on varaa luottaa köyhän näköisiin etustajiin. Tuo ressaehtokkaana et voi näyttää kovin nuhruselta ja epäonnistuneelta. Muuten ajattelit, miten toi voi hoitaa meitä asioita, kun siinä itselläkin menee niin huonosti. Meikäläinen kyllä pystyy vastaamaan ja hörppimään kaffeen samaan aikaan. Se on just yksi meikäläisten ammattipolitiikkojen peruskyvyistä.